Joo, eli nuorten ilmastodelegaatit on tämmöisiä nuoria henkilöitä, jotka on Allianssin kautta valittu edustamaan nuorten ääntä ilmastokeskustelussa ihan täällä Suomessa ja sitten toisaalta kansainvälisesti. Että normaaliaikoina nuorten ilmastodelegaatti pääsisi COP-kokoukseen, YK-kokoukseen edustamaan nuorten ääntä, mutta nyt tietenkään se ei ole mahdollista, koska se on peruttu. Mutta tällä hetkellä nuorten ilmastodelegaatteja kutsutaan vaikka erilaisiin tapahtumiin kertomaan ihan nuorille ilmastovaikuttamisesta, mutta sitten myös vaikka päättäjille. Olin justiinsa viime viikolla työ- ja elinkeinoministeriössä kertomassa nuorten ajatuksia ilmasto- ja energiastrategiasta. Kyllä mä koen, että nuorten ääni on vahva justiinsa vahvan nuorten ilmastoliikkeen kautta. Ja mun mielestä on ilahduttavaa esimerkiksi just, että kutsuttiin sinne työ- ja elinkeinoministeriön tilaisuuteen kertomaan nuorten mielipiteitä. Ja nuoria on myös osallistettu ilmastolain valmisteluun. Että ainakin koen, että Suomessa myös on pyritty antaa tällaisia mahdollisuuksia nuorille vaikuttaa. Mutta ehkä semmoista niinku ihan virallista nuorten elintä, jota pitäisi vaikka kuunnella ilmastoon liittyvissä kysymyksissä, niin sellaista ei ole. Semmoista on nyt ehdotettu uuteen ilmastolakiin, mutta en tiedä, että meneekö se läpi. Erityisesti nyt korona-aikana, kun esimerkiksi ilmastolakkoja ei ole pystytty järjestämään, niin koen, että nuorten liikkeelle on ollut tosi tärkeää, että on ne somekanavat, joiden kautta voidaan järjestää vaikka virtuaalisia lakkoja ja sillä tavalla niin kuin ylläpitää sitä momentumia ja toimintaa. Myös koen, että koska vaikka sosiaalinen media on nuorille tosi luonteva kanava tuoda sitä omaa ääntä kuuluviin, niin silloin on ollut tärkeä rooli siihen, että ihmiset on löytänyt sen oman tavan vaikuttaa ja kertoa ilmastonmuutoksesta ja kestävyyteen liittyvistä asioista. Niin sitä kautta näen, että on ollut tärkeä rooli. Toisaalta itse siis en ole Twitterissä sen takia, että siellä just on tosi paljon tätä negatiivista vastakkainasettelua ja myös kiusaamista, niin sitten mun mielestä myös tämä sosiaalinen media on just tuonut sitä, että nuoret ilmastoaktivistit kohtaa paljon kiusaamista, mikä on vaikka johtanut joidenkin aktivistien uupumiseen, niin se on sitten mun mielestä sellainen tosi negatiivinen ja ikävä kääntöpuoli, joka on tullut sen digitaalisen median käytön kautta. Se varmaan tosi paljon riippuu siitä, että millaisessa liikkeessä on mukana. Monet nuoret toki toimii myös niin kuin omista lähtökohtistaan itsenäisesti, mutta sitten monet toimii jossain liikkeessä. Niin silloin mun mielestä siellä liikkeellä on tärkeä, että se liike toimii semmoisena voimavarana ja panostaa siihen hyvinvointiin. Ihan sitten myös nuoret on toki itsekin ollut aktiivisia ja ottanut vaikka somelomia tai aktivismilomia tai muuta, että ihan ilmoittanut julkisesti, että nyt en tee tätä aktivismia, niin se on mielestäni tärkeää, että nuoret on siinä oma-aloitteisia ja sanoo, että milloin ne omat rajat on ylitetty ja milloin tarvii lepoa. Mä oon siis itse nimenomaan tarkoituksella välttänyt just esimerkiksi Twitteriä, missä niitä negatiivisia viestejä tulee tosi paljon. Mä myöskin tosi paljon vältän kaikkia uutisten keskustelupalstoja just sen takia, että siellä on semmoista älytöntä keskustelua monesti. Niin
Yhden kerran mä vedin semmoista 200 ilmastokirjettä eduskuntaan -kampanjaa, niin silloin tuli jotain semmoisia negatiivissävytteisiä viestejä sinne Luontoliiton ilmastoryhmän tilille, jota kautta me vietiin sitä kampanjaa eteenpäin. Mutta sitten mun henkilökohtaisille tileille en ole saanut mitään ikävää onneksi. No, mulla on tosiaan kokemusta 200 ilmastokirjettä eduskuntaan -kampanjasta, jonka mä vedin toukokuussa. Se oli semmoinen Luontoliiton ilmastoryhmän kampanja, jossa me kannustettiin ihmisiä lähettämään kirjeitä, ihan fyysisiä perinteisiä kirjeitä kansanedustajille eduskuntaan, jossa he kertoo, että mitä he ajattelee ilmastonmuutoksesta ja ehkä ehdottaa jotain, mitä päättäjien pitäisi asialle tehdä. Siinä tietysti, kun oli silloin jo korona-aika päällä, niin meillä ei oikeastaan ollut mitään muuta kuin somekanavat käytössä siihen, että ihmiset ylipäätään sai kuulla siitä kampanjasta. Mutta sitten mun mielestä se oli toki tämmöiselle niinku kampanjalle myös, missä ei vaadita minkäänlaista läsnäoloa, vaan jokainen voi toteuttaa sen kirjeen kirjoittamisen omasta kodista käsin, niin se toimii tosi hyvin, ne somekanavat. Siellä ihmiset voi jakaa niitä linkkejä, että silleen tavallaan ihmiseltä ihmiselle se viesti leviää. Ja sitten mun mielestä se oli tosi kiva, että tässä meidän kampanjassa sitten myös niinku julkaistiin kuvia näistä kirjeistä tai sitaatteja niistä kirjeistä. Ja sitten muutama vastaus me saatiin Twitterissä myös kansanedustajilta niinku kommentteina niihin kirjeisiin, mitä he oli saanut, että se tavallaan ehkä eri tavalla mahdollistaa semmoisen laajemman kans vuorovaikutuksen sitten näiden kampanjoiden osalta sosiaalinen media. Positiivisia ja negatiivisia. Negatiivisista ajatuksista tulee just mieleen energian käyttö ja toisaalta materiaalien käyttö, erityisesti metallit, erilaiset harvinaiset metallit. Ja sitten positiivisena ajatuksena tulee just tietyt ratkaisut, jotka esimerkiksi joku tällainen, että voidaan vaikka seurata asunnon lämmitystä ja sitten säätää sitä sen mukaan, että onko siellä kotona vai ei, niin jotkut tämmöiset älyratkaisut. Mutta mä itse asiassa just eilen luin siitä paradoksista, että kun teknologialla yleensä pyritään lisäämään tehokkuutta, niin sitten toisaalta, että kun me lisätään teknologialla jotain tehokkuutta, niin sitten perus se ajatus on, että kun joku prosessi tai tuote tai joku tulee tehokkaammaksi, niin silloin me kulutettaisiin vaikka vähemmän luonnonvaroja tai vähemmän energiaa. Mutta sitten käytännössä helposti tapahtuu silleen, että kun se tuote tai prosessi on tehokkaampi, niin sitten me käytetäänkin, kulutetaan sitä enemmän, milloin sitten paradoksaalisesti välttämättä ne päästöt tai luonnonvarojen käyttö ei vähenekään. Että esimerkiksi se näkyy vaikka siinä, että ennen kuin jokaisella oli se yksi kännykkä, niin nyt meillä onkin kännykkä ja pädi ja tietokone ja läppäri ja niin kuin mitä muuta. Niin eihän silloin, vaikka teknologiat on kehittynyt, niin meillä on ihan massiivisesti kasvanut se materiaali ja jalanjälki ja samoin energiankulutus näistä meidän laitteista. Niin mun mielestä teknologiassa on myös paljon riskejä, vaikka on myös mahdollisuuksia. Joo. Sitten ehkä myös se, että toisaalta on tämmöisiä ratkaisuja, niin kuin vaikka just mä sanoin sen esimerkin siitä, että talojen lämmitystä voidaan ohjailla älyteknologialla sen mukaan, onko siellä joku kotona vai ei. Ja sitten taas meillä on semmoisia ratkaisuja, niin kuin vaikka Netflix, joka ei sinänsä niin kuin tuota mitään suoraa hyötyä, vaan se vaan lisää jollain tavalla ihmisten kulutusta. Se on vain yksi kulutuskeino lisää. Joo.
Sitten myös teknologiasta tulee mieleen vaikka kiertotalous, että kiertotaloudella voidaan vaikka saada sitten näitä arvometalleja paremmin käyttöön. Mutta sekään ei mun mielestä, jos me mietitään kiertotaloutta niin ihan sieltä pohjimmilta, että mitä se tarkoittaa, niin se kiertotalous ei ole vaan sitä materiaalien kierrätystä, vaan se myös tarkoittaa sitä, että me yritetään pidentää niiden tuotteiden elinkaarta, jolloin kiertotalouden lähtökohtana ei voi olla se, että joka vuosi tulee joku uusi kännykkämalli, jonka kaikki haluaa, vaan se kännykkämalli on joku 10 vuoden kestävä tai vastaavaa, ja vasta sitten, kun se on oikeasti käyttökelvoton, niin ne materiaalit tulee uudelleen kiertoon. Että nykytahtinen teknologian kehitys ei sitten mun mielestä tue sitä kiertotalouden ajatusta pitkäikäisistä tuotteista, jotka pystytään sitten kokonaisuudessa hyödyntämään niin elinkaaren loputtua. Joo ja ei. Ihan niin kuin vaan silleen konkreettisena esimerkkinä, mä just eilen googlasin, että vaikka läppärin keskimääräinen käyttöikä on vaan 3 vuotta, ainakin jonkun lähteen mukaan. Ja sitten mulla on itselläni ollut tässä 13-14 vuoden aikana vaan 2 läppäriä käytössä, niin siinähän on ihan hurjan suuri ero siinä elinkaaressa, mikä on keskimääräinen ja mitä mun tuotteilla on ollut. Sitten myös vaikka mulla on ollut 1 oma älypuhelin ja sitten kun se tuli elinkaarensa loppuun, niin mä sitten sain kierrätyslahjana mun isän vanhan puhelimen, jota on sitten korjannut ja vaihtanut akkuun ja muuta, että se on käyttökelpoinen. Eli olen näissä tuotteissa ainakin miettinyt sitä, että en halua ostaa uusia tuotteita sen takia, että niissä on joku uusi ominaisuus, vaan mä haluan, että ne mun tuotteet pysyy käytössä niin pitkään kuin mahdollista. Ja siinä ei ehkä taustalla ollut niinkään se ajatus ilmastonmuutoksesta, vaan enemmän siitä, että mun mielestä on turhaa käyttää niitä resursseja jotenkin hukkaan. Ja mulle on tärkeää se, että tuotteet pysyy käytössä niin pitkään kuin mahdollista sen sijaan, että ostetaan vaan uutta ja uutta. Sitten siitä vaikka videon kattelemisesta, niin mä välillä vaan ihmettelen, että miten ihmisillä on aikaa katsoa niitä kaikkia sarjoja ja muuta. Musta tuntuu, että mun elämässä on niin paljon kaikkea tekemistä, että mulla ei ole edes aikaa istua sen Netflixin ääressä, kun ehkä se niin kuin kerran viikossa. Niin mä en ole ehkä nähnyt omassa elämässä vielä sitä jotenkin aiheelliseksi miettiä omaa vaikka videoiden kulutustottumuksia ilmastonmuutoksen näkökulmasta. Mutta toisaalta uskon, että jos mä olisin Netflixin suurkuluttaja, niin varmasti mä olisin sitäkin miettinyt niin kuin lähes kaikkia muitakin osa-alueita omassa elämässä. Niin joo. Ja sitten ihan tällainen pieni hauska kuriositeetti, niin sähköpostia, sitähän tulee lähetetty ihan hirveästi, niin mä bongasin yhden sitten työtuttavan sähköpostin siinä allekirjoituksessa sellaisen maininnan, että hän vastaa tähän viestiin, jos ei sinulla ole enää mitään lisättävää asiaa, niin mä sitten lisäsin tämän saatteen myös omaan sähköpostiin, että ei lähetellä turhia viestejä. Mulle ilmastoahdistus tarkoittaa pelkoa omasta tulevaisuudesta. Se on semmoinen lähtökohtainen ajatus ja tunne, mikä on siellä taustalla, joka esimerkiksi vaikeuttaa oman tulevaisuuden suunnittelua, koska se tuntuu niin epävarmalta, että mihin meidän maailma on menossa ja millainen tämä maailma on vaikka sitten 20 tai 10 vuoden päästä. Et ihan vaikka oman uran suunnittelu on vaikeaa, vaikka tulevaisuuden perhetoiveiden suunnitteleminen on vaikeaa, koska taustalla on se ajatus, että ei voi tietää, mitä tapahtuu.
ilmastoahdistus tarkoittaa mun mielestä konkreettisesti itselleni myös sitä, että jos vaikka lukee jonkun uutisen esimerkiksi näistä laajoista metsäpaloista tai jostain muusta, niin se aiheuttaa semmoisia tosi pohjattomia surun tunteita siitä, että jotenkin, että me ihmiset, ihmiskunta, me jotenkin tuhotaan jotain semmoisesta lähtemättä, tai siis me tuhotaan jotain niin kuin äärimmäisen arvokasta, jota me ei voida enää täysin sellaisessa muodossa kuin se on ollut, niin tuoda takaisin, kun me ollaan se tuhottu. Niin mun mielestä ilmastoahdistuksessa on kyse tosi isoista kysymyksistä. Ja mun mielestä oli esimerkiksi tosi surullista, kun Annika Saarikko nosti tuossa vähän aikaa sitten jotenkin nämä lakkoilevat ilmastonuoret aika ikävään valoon silleen ilmasten jotenkin, että nämä lakkoilevat nuoret lietsoo ilmastoahdistusta, mikä on mun mielestä tosi väärin, koska nämä nuoret, jotka lakkoilee, he kokee äärimmäisen suurta monesti ilmastoahdistusta ja pelkoa siitä omasta tulevaisuudestaan. Ja se lakkoilu on keino kanavoida sitä ahdistusta johonkin toimintaan, johonkin järkevään, niin mun mielestä silloin on todella, todella väärin syyllistää näitä nuoria siitä ihan relevantista pelosta oman tulevaisuuden puolesta ja siitä, että he pyrkii niin kuin toimimaan sen pelon lievittämiseksi. No mä haluaisin kyllä sellainen iso utopistinen toive olisi, että kaikessa päätöksenteossa Suomessa ja kansainvälisesti otettaisiin ilmastokysymykset ja myös luonnon monimuotoisuuteen liittyvät kysymykset huomioon. Ja että jotenkin osattaisi uudelleen nähdä se luonnon arvo ja ehkä uudelleen arvottaa tätä maailmaa sen kautta, että mitkä asiat on oikeasti tärkeitä. Mä ainakin näkisin, että oikeasti tärkeitä asioita on puhdas ja hyvinvoiva luonto, yhteisöt, läheiset ihmiset, sellainen aito kohtaaminen. Ja sitten, että palattaisiin jotenkin näihin ihan perustavanlaatuisiin arvoihin sen sijaan, että yritettäisiin jotenkin väkisin ylläpitää tätä nykyistä järjestelmää, niin uskallettaisiin miettiä, että mikä voisi olla se uudenlainen järjestelmä, jos me elettäisiin näin perustavanlaatuisten arvojen mukaan. Ja miten me voitaisiin rakentaa erilaista tulevaisuutta, joka on parempi kuin tämä hetki. Eikä vaan, miten me voidaan teknologioilla muuttaa tämä meidän nykyyhteiskunta jotenkin kestävämpään muottiin. Ei, vaan oikeasti, miten me muututaan, miten me voidaan muuttaa tätä maailmaa, eikä vaan rakentaa samaa eri tavalla. No siis teknologiasta vielä yksi asia, mitä mä mietin, oli se, että mä näen kyllä teknologialla myös mahdollisuuksia, mutta mua jonkun verran pelottaa sellainen jotenkin ehkä teknologiauskovaisuus tai sellainen ajattelutapa, että teknologia tulee pelastamaan kaiken, joka juontuu ehkä myös semmoisesta ajattelusta, että ihminen on jotenkin ylivertainen kaikkeen muuhun luomakuntaan verrattuna ja me pystytään ihan mihin vaan, niin mun mielestä se on pelottava ajatus, koska teknologia ei kuitenkaan ole sitä puhdasta vettä, mitä me juodaan, tai sitä ruokaa, mitä me syödään, vaan tuommoiset ihan perustavanlaatuiset palvelut ja tuotteet, mitä me tarvitaan, niin ne tulee luonnosta. Ja silloin mun mielestä ihmiseen pitäisi enemmän kääntää katsetta siihen luonnon arvoon ja mitä luonto meille antaa, ja ehkä jotenkin tietyllä tavalla nöyrtyä sen eteen, että me ei olla mitään ylivaltiaita tässä maailman kaikkeudessa, vaan mekin kuulutaan sinne luontoon ja olla osa sitä luontoa ja meidän pitäisi elää harmoniassa muun luonnon kanssa.